make a boogie, me bata na kari kukuluki. Kita haya, make a boogie, bomba sis kita ikita patuki. Te tan sin embudo, y que tal los away día bumbo. Tan a sobo ni más tipo que robotín, manele ni me le culo topo ti. Viva tan alta, pa' mi taia, como tú me tan a bad vibe. Y en mi casa rata sati, o más tres como as tu tabarín. Vamos a decir que tiki pa' tu yuri, esto no sale ni yo hackear tu lupit. Y que aunque yo te sea tu rubit, es si taro toca tu haya el kundit. Tan a las te tu palga tu, pato ranka tu, mi pati ranka tu. Ya vaikon alle vähän tanka tu, kim me chiga prima en sattu mi. Mitä muijat, mikä bugi, viva tan alta niin kuin kuuluki. Nyt on kunnossa puitteet ja musiikka. Mulla on taskut täykää tee. Mitä äijät, mikä boogie? Mä menen siis mitä ikin tapahtuukin. Se on varma, että tänään lähtee. Me ei pysty pysäyttään mein. Mikä boogie? Kaikille kuuluu hyvää. Miedät ylhää, kuka ei tykkää kyttyrää. Olo vaan kevenee. Näin koko yö nyt menee. Jalat ei pysy paikalla. Pää hyökytelee. Fiilikset kattoo hipoi. Pidä piilos en. Puolon juttu hei. Tänne viitonne. Päällä kaikki tietysti päälle viimosen. Jos tarjoat viivoin sanon kiitos en. Tässä on mun porukka. Mun koke torun taas. Et polujen talas. Mun meitsit vaan korottaa. Kun on meno melu vuotaa. Ja on tasa niin et rähinä äijin voit vuottaa kato. Täällä juhli sun vuokrarahojen tuhlaavas. Jotan itteni tuosta kato. Mitä jengi tahtoo tää. Vedetään etkot juhlat et jatkot päälle. Mitä muija? Mikä bugi? Hyvältä näyttää niin kuin kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiikka. Mulla on taskut täykää tee. Mitä äijät? Mikä bugi? Mä menen siis mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma et tänään lähtee. Ne ei pysty pysäyttää mein. Jos sulla on edes 5 euroa taskus. Nosta kätes ilman ja huuda ho ho. Se on ELAISOH. Legendaarinen Räinä show. Jos sulla on edes 5 euroa taskus. Nosta kätes ilman ja huuda ho ho. Se on ELAISOH. Legendaarinen Räinä show. Mitä muijat? Mikä bugi? Hyvältä näyttää niin kuin kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiikka. Ja mulla on taskut täykää tee. Mitä äijät? Mikä bugi? Mä menen siis mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma et tänään lähtee. Ne ei pysty pysäyttää mein. Mitä muijat? Mikä bugi? Hyvältä näyttää niin kuin kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiikka. Ja mulla on taskut täykää tee. Mitä äijät? Mikä bugi? Mä menen siis mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma et tänään lähtee. Ne ei pysty pysäyttää mein.